Me ollaan tässä nyt 2 päivän ajan kuvattu täällä Longweekissa Molton mahdollisen sketsisarjan pilottia. Ja ollaan saatu todella hyvää materiaalia. Ja mikä se on kuvates, kun meillä on ollut täällä erittäin ystävälliset ja hyvät puitteet. No Longweek on tarjonnut meille monipuoliset kuvauspaikat. Ja sitten semmoinen, paitsi sitten nämä niin sanotut ympäristöt, missä me on kuvattu, niin myöskin täällä on kaikki järjestelyt on toiminut just niin kuin me ollaan haluttu. Täällä on operointitilaa ja fasiliteetit on ollut ihan kohdillaan. Näihin fasiliteetteihin kuuluu myöskin se, että yhteistyö tässä henkilökunnan ja tämän talon kanssa on toiminut erittäin hyvin. Ja henkilökunta on ollut ystävällismielistä ja suhtautuminen on ollut myötämielistä ja positiivista. Yksityishenkilönä mä voin sanoa, että Longweek on mulle uusi kokemus, mutta positiivinen. Niin sanottu hyvä tulikaste on tehty. Mä tykkään säännöllisesti hoidattaa itseäni paitsi kuntosalilla, myöskin erilaisilla hoitopalveluilla. Ja täällä mä en ole päässyt tutustumaan vielä kuin yhteen näistä hoitopalveluista ja se on toiminut oikein hyvin, mutta innolla odotan muitakin palveluita. Ihan ravintolapalveluja myöten niin, ja allas- ja saunapalveluja myöten niin kaikki on toiminut. Odotan innolla, että pääsen paremmin oikein perehtymään tähän paikkaan. Kiitoksia vaan.